Heipä hei taas kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on nyt vähän aikaa mennyt ja mä viime videolla lupasin, että mä kerron pyörästä sitten kokemuksia, kun on ajanut sillä. Ja aikaa on mennyt sen takia, kun kokemuksia tulee sillä kun ajaa pyörällä. Ja tässä on nyt mennyt aikaa ja mä oon ehtinyt ajaa tulla nyt semmoitteen 4,5 kilsaa hyvinkin vaihtelevaa maastoa, että hiekkaa, kallioa, metikköä, kaikenlaista kivikkoa ja suota. Niin nyt on niin kuin kertiokokemuksia. Ja voi vähän puhua, että miltä pyörä on tuntunut. Ehkä lähinnä se, että kun on 2929, pitempi jousto, 170 milliä ja muuten tää pyörän geometria, niin mistä mä annan plussaa, mikä on tuntunut hyviltä ja on myös huomannut pari semmoista, tai ainakin yhden, niin kuin myös huonon puolen tässä uudessa setupissa. Niin käydään vähän läpi näitä. Ja kysymyksiä, mitä nyt on sillain yleisesti porukka ehkä heitellyt, niin tarviiko, tai tällä yleisesti, että mihin tarvii tämmönen peruskuski 170 milliä joustoa edessä takana, niin mihin esim. Mä tarvin semmoista, niin suoraan en mihinkään, mutta mä hyötykäytän sitä omiin tapoihin, niin perustelen tämmöistä asiaa. Sitten käyn vähän läpi näitä esim. Sähkövaihtajaa ja factory-tason joustusta, niin mihin tarvii semmoista. Ei varmaan suoraan mihinkään, mutta sillä saa kyllä kivoja lisäasioita elämäänsä. Niin käydään vähän tämmösiä läpi tässä videossa. Tervetuloa mukaan! No vanteinahan toimii Nymanin uudet Beskar 30, edessä takana siis 29. Sanotaanko semmoitteen niin kuin ylemmän keskitason perus enskavanteet, alumiinivanteet, ei pahaa sanottavaa. Litkutuksen jälkeen pysynyt litkut sisällä, ei vuotoja, pinnat pysynyt kireellä, ei minkäänlaista niin valittamista. Eli erittäin hyvät peruskiakot kestää myös rajun ryminän. No sitten keula Foxin 3-käsi Factory, eli Foxin järein 1 kruunukeula. Tai no, ehkä tää uusi podiumi, onko se järeempi. Voidaan olla montaa mieltä, mutta putki on 38 milliä. Ja koska Factory, niin on tämä gullitus. Ja sitten täältä löytyy nämä säädöt, eli sisäänmenon nopea hidasvaimennus. Ja vastaavasti sitten täältä alapäästä tuolta korkinalta löytyy ulosjouston nopea hidas vaimennus, eli kaikki säädöt, mitä nyt vähänkään voi kuski tarvita. Ja lokarin on pistänyt tämän pitkän Foxin lokarin, oikeastaan 2 syytä, se lyhyempi on tohon asti, tämä pitempi aidosti auttaa täältä ja lennä niin kuin tavaraa naamaan, ja sitten tämä suojaa täältä mukavasti tätä liukuputkia, eli suojaa tämän alueen, koska mä en toivo, että ajaessa tänne pesään, tänne taakse, tänne näin pääsee hirveästi mitään kiviä tai hiekkaa, eli suojelee liukuputkia sitä kautta niiden kuntoa. Ohjaamo näyttää tältä, hyvin pelkistetty, jos hissitolpan vielä täältä vaihtaisi langattomaan, saisi vieton yhden kaapelin pois, olisi vielä cleanimpi ohjaamo, en tiedä teenkö koskaan semmoista. Olen saanut täällä nappulat paikalleen, jarrut tuotua riittävän kauas, täällä näin. Ja nappula oikeille paikoilleen. Tää aina itselläni ohjaamo vie jonkun aikaa, että sen saa säädettyä. Saa tangon kiertokulman, että on kädet riittävän auki. Ja se on totta kai mieltymysasioita, miten tämän haluaa säätää. Itse on saanut hyvän ajosanon tähän näin. Mittari hyvin pelkistetty. En oikeastaan tee yhtään mitään sillä. Viime pyörässä oli pelkästään tämä ja riitti ihan täysin, näki akun varauksen. Plussana näyttää prosentteina akun varauksen, kun Shimanokin osaa näyttää 5 palkkia. Tästä Bossille plussa. Löytyy paljon kaikkea tietoa täältä mittarista, mitä siellä voi kelailla ja katsella, mutta enpä ole niitä ihan kamalasti käyttänyt. Sitten itse runko, mikä on siis hiilikuitua, tämä etukolmio-osuus, ja taka-akselisto tämä alumiinia. Eli tosta lähtee alumiini ja tämä muuten on hiilikuitua. Runko tuntuu hyvältä, ei ruvennut nariseen ja niriseen, laakerointi muu tuntuu laadukkaalta. Akku lähtee täältä alta pois. Tässä on vakiona tämmönen jo niin kuin, karhennus ja kumi. Ei kivet hirveästi kilise täällä. Hyvä idea toi. Mistä piti antaa miinus, niin toi vakiokiinnitys oli semmonen, että tästä kun paino sormella, se on sen paino pohjaan toi tippu toi läppä alas. Niin sillä pääsi karkeasti ottaen 2 kilometriä ja läppä tippui aina alas. Mitä mä tein? Mä purin sen systeemin pois tuolta. Pistin kartio 6 pultin tonne väliin tai tilalle ja nyt se on tipparuuviluvitetta, nyt on pysynyt hyvin. Eli tosta tuli ensimmäinen suuri kyllä miinus Radonin systeemille. Läppä on hyvä,
kohtuu tiivis, ei rämise ja kolise, mutta se tippui aina tielle, niin se oli vähän sillain niin kuin huono. Nyt se on pysynyt kiinni siinä, 0 ongelmaa, ja kun munhan ei tarvi ottaa akkua pois. Mutta semmonen tosiaan, mä en tiedä oliko se suunnitteluvika, mutta jos tämmöteen pyörän hommaa ja akkua pitää ottaa päivittäin pois, niin toden totta se lähtee kyllä pois, kun toi läppä on jäänyt tielle jo kilometrin jälkeen. Että en tiedä mikä. Täällä väliin se hiekka siihen ja välillä vaan terinä avasi sen, mutta siis se ei pysynyt niin kuin mä säädin sitä jousta ja muuta, niin se ei pysynyt kyllä kiinni. Ei sitten milliäkään. Muuten runko tuntuu hyvältä, tykkään sen ulkonäöstä, näistä viimeistelyistä on niin kuin tosi hyvä viimeistelyn jälki täällä joka paikassa, ei pärseitä, purseita, muuta, niin on kyllä mun mielestä niin kuin laadukkaan oloinen tekele. No takajousia nyt sitten Rokkarin viimeisen tuotantoa kierrejousiosastolta, eli tällä paksuimmalla männän varrella, mitä heillä on. Se on tässä todettu toimivaksi ja olen näin lukenut ja viime pyörästä kokenut. Tämä on sen niin kuin uudempi malli, mikä viime pyörässä oli, muuten hyvin samanlainen. Minkä takia sitten Foxin X2 niin kuin huippu ilmajousi pois, se oli myös tämä Factory-malli takana. Minkä takia se pois? Ihan siitä, että mä tykkään kierrejousen tuntumasta enemmän, mä saan sillä sen pintaherkemmäksi, ja 2, tämän säätäminen on mun mielestä aivan tolkuttomasti helpompaa. Kun sä saat kerran tämän jousen laskettua kautta kokeiltua, sopivan jousen, niin se on sen jälkeen aina vakio. Juu, pikkusen säätää esiännytystä, mutta sen jälkeen se pysyy aina vakiona. Sitten jos mennään säätöihin, niin kuin vaimennuksiin tai muihin, eli tossa on paluuvaimennus ja sitten täältä päin löytyy tuolta välistä, löytyy noin namiskuukkelit tuolta ja tuolta puolelta, eli toi ja toi, löytyy sisäänmenon vaimennukset, niin niissä on 5 naksua. 0-asento on 0 ja voit pistää -1, -2 tai +1, +2. Ja se on juuri niin kuin itselle tykkään siitä huomattavan paljon lähestymistä, kun Foxissa siinä on joku niin kuin 67 naksua kaikkiin ilmansuuntiin ja vie ylös ja alas lisää. Niin siis mä en saanut vaan sitä koskaan säätöihin ja säätöjen määrä oli niin älytön, että se 1 naksu ei tuntunut missään ja en mä tiedä. Tää sopii tällään yksinkertaiselle kaverille. Tää jousi sopii vaan niinku. Tää on aina, kun kerran ton saa kohdalleen, se on namimaiskis aina. Sitten tässä on vielä erikoisuutena, mutta lisämausteena on tuolla toi, jos nyt suostuu tarkentaa sinne, tarkenna, näette ton violetin nappulan tuolla, niin se on semmoinen pohjaamisen esto järjestelmässä, voi sanoa, näkee Rokkarin sivuilta. Eli tällä ruuvilla säädetään, mitä tapahtuu viimeinen 20 vai 20% iskusta. Eli kun tää linkusta lähtee painuun sisään, niin viimeinen 20% jouston matkasta, niin tällä säädetään, miten se käyttäytyy siellä. Eli tämän voi pitää aika löysänäkin tämän setupin ja vaimennuksen, ja tällä tappaa sitten sen, että se ei pohjaa. Eli tämä on pohjaamisen esto niin kuin järjestelmä. Niin tällä pystyy sitten herkuttelemaan vielä semmosia lisämausteita, eli estään ton jousen pohjaamista isoissa möykyissä. Ja tämäkin liittyy osaksi tämä ruuvi ja tämä tähän setuppiin, minkälaisen mä oon säätänyt tähän, mistä mä puhun tuossa sitten vähän myöhemmin. No sitten tämä vaihteisto. Tämä on SRAMin uutta tuotantoa. Ja tässä on pieniä uutuuksia, mitä on tullut markkinaan. Eli huomaatte, että vaihtaessa ei ole korvakettänä ollenkaan, vaan se on täällä akselin päässä kiinni. Ja tässä pitäisi sellainen järjestelmä olla, että jos tähän tulee isku, niin tämä pyörähtää tänne karkuun. Eli se ei revi täältä mitään rikki. Pitäisi olla, en ole vielä niiluja ajanut minnekään, niin en tiedä. Kerron sitten, jos tiedän. Muuten on iso pakka, kuten aina, helvetin iso ratas ylhäällä, mutta siis tuntuu laadukkaalta, vaihteet toimii, eturatas myös, täällä on pieni ketjunohjuri, hyvin ohjaa paikalleen, ei, voit ajaa ihan mihin vaan, niin ei hypi. Tämä vaihtaja itsessään on aivan älyttömän kokonen, tämä on siis aivan tautisen kokonen, nämä rattaakkin, niin näähän vastaa jotain vanhan polkupyörän rattaita, nämä ohjurattaakkin, on todella iso kokonaisuus, ja siitä päästään ensimmäiseen miinukseen, jos nyt tänne katsotte, on vähän hilppailut kiviin. Kattokaa, mulla on 29 takapää. Niin, kattokaa tää väli, mikä jää renkaan. Tossa on maanpinta. Tää niinku...
naurettava. Tää on niinku peukalo, mikä tänne menee. Etusormen pistetty pystyyn maahan, niin tuohon vaihtajaan melkein osuu. Siis tää vaihtaja, toi häkki on iso, se ohjaa ton ketjun joka tilanteessa hienosti, on pirun jäykkä. Siis tää ketju on ihan niinku kivikova linja täällä, ei hypi, ei pompi, mutta kyllä ottaa kiinni. Mä oon muistisääntöä hokenut itselleen, jos on sellainen kartiokivi edessä, että väistä oikealta, eli aja takarengas sen kartiokiven tai jonkun esteen oikealta puolelta, ei vasemmalta, koska kun vasemmalta, niin box. Ei jos suoraan tänne tuli iskua, tää muotoilu on hyvä, että tää niin kuin päästää täältä esteet alta, mutta kuten huomaatte, niin vähän on skraidua. Okei, onneksi tähän saa häkin varaosana, jos se joskus, tai kun se ottaa iskua, mutta tämmönen niin kuin toinen, puhuin, että pari miinuspuolta huomannut pyörästä, se ei ole sinänsä pyörän vika, vaan ehkä tämmönen vaihtajan vika, mutta toi on aivan tautisen kokoinen toi vaihtaja, että niinku on alhaalla, sitä pitää kunnioittaa. Toinen uutuus, mikä on tullut, on toi ketju. Mistäs mä zoomasin hyvin? Tosta huomaatte, ketju ei olekaan ala- ja yläpuolelta enää samanlainen, vaan tää on SRAMin uutuus, tommonen, mikäs tää oli, Bottobon, no joku. Oikein pitää miettiä sanoja, miten päin ne meni. Eli jäi suomeksi sanottuna kaiken änkytyksen jälkeen, niin suoraselkäinen, suoran yläpään omaava ketju. Tällä haetaan SRAMin mukaan niin kaikkia hienoja ominaisuuksia, eli ne kertoo, että tämä ketju on nytten 36% lujempi kuin 11-vaihteisen pyörän, tähän asti heidän paras 11-vaihteisen pyörän ketju. Ja kuten porukka tietää, koska tämä on 12-lehtinen tämä pakka, niin silloinhan ketju käy ohuemmaksi aina. Eli se on niin kuin jollain tapaa kova saavutus se, että sä saat 12-vaihteisen ketjun, mikä vielä ohenee, niin saat siitä 36% kestävämmän. Ilmeisesti puhutaan niin kuin venyvyyden kestosta ja muusta verrattuna 11-vaihteeseen. Eli tässä on kehitys kehittynyt, ja tästähän on paljon niin kuin keskusteltukin, että kun moottoritehot lähtee aivan tumpusta ja väännöt, niin mitä käy ketjulle? Ja tässä on, ennen kuin tulee vaihdelaatikot tänne, varmaan jossain kohtaa ne tulee, ennen kuin tulee ne ja mennään ketjuvedolla, niin tässä on SRAMin viimeinen vastaus tähän, eli heidän tämmöinen hassu suoraselkäinen ketju. Sitä ei aikaan väärinpäin voi asentaa, tai varmaan voi, mutta toimivuus voi olla heikko. Mutta tämä on ollut, siis totta kai on pessy ja rasvannut normaalisti, mutta ei hypi, on aika hiljainen, ja sitten tämän mahtivaihtajan kanssa, mihin tämä on suunniteltu tämä pakka, siis tämä kokonaisuus, ei takapakka, eturatas, tämä ketju ja tämä megavaihtaja, niin kyllä toimii. Siis siitä ei niinku pidäkään sanoa, että vaihteet vaihtuu ja menee pykälään aivan sama missä ajat ja miten ajat, niin ei pompi. Että niinku plussa siitä, miinus tosta. No täällä sitten vauhdin surmeilujarrut, Makuran uutta sarjaa Gustav Broad. Ja niiden kaverina niille suunnitellut, onko nämä 203, eli ei olla ihan viimeistä 220 designia, mutta 203 levyt ei kelluvat. Nämä on paksummat kuin ne, mitkä mulla oli viime pyörässä, mitkä mä rakensin sikurat. Nämä on paksummat kuin ne levyt, siis näin päin paksuudeltaan. Ja tähän ei suositella niitä kelluvia levyjä. En tiedä minkä takia, ne on pikkusen ohuemmat, mutta en tiedä onko se oikeasti niin pelkkä syy. Mutta tämä paketti on suunniteltu, eli nimenomaan Gustav satula, nelimäntä satula, irtopaloilla, eli tämän ykkösmäntäparin ja kakkosmäntäparin palat eivät ole kiinni toisissaan, nämä on erilliset palat, nämä molemmat puolet, eli siis täällä 4 palaa liikkuu täysin toisistaan riippumatta. Ja sitten tosiaan kiinteä levy. Ja kahva on mennyt mielestäni ainakin eteenpäin verrattuna MT7. Kuten olette varmaan mun videoista huomannut, mä oon parjannut Makuran kahvatuntumaa. Se on semmonen vähän kumipallomainen. On mennyt parempaan suuntaan, mutta eihän nää nyt millään mun rakkaille sikuroille pärjää. Eli jos katsotte vanhoja videoita, missä mä tein Shimano XTR-kahvat ja MT7 alapäät ja ne kelluvat levyt, niin jumalista, ne oli kyllä jarrut. Että sille tuntumalle ei pärjää. Paremmat kuin MT7, mutta jos teillä on MT7, niin en päivittäisi näihin.
Ja jos nämä pitäisi ostaa listahinnalla, niin en ostaisi näitä, vaan ostaisin vaikka ennemmin MT7, mitä myydään Packiscountissa aivan naurettavaa, niin 220 etutakapää, niin kuin pari myydään jarruja, niin ostaisin ne. En ostaisi näitä päivitysjarruiksi, tulen toimeen näiden kanssa, on tehokkaat, on tuntumaa, mutta valitettavasti huonompaan suuntaan on aina huono siirtyä, ja ne mun sikurat oli niin tautisen hyvät, että saa nähdä vaikka talvella Hopeilta katsoisin tähän jotain jarruja ja virittelisin Hopein uutta sarjaa tai jotakin ihan vaan kostoksi makuralle. No pyörähän on muuten varmaan aika läpikäyty, mutta tietenkin vielä itse pyörän sydän, eli moottori. Eli tässähän on viimeisen generaation bossi, eli Gen 5 ja sen kaverina tämä 200 akku. Akku riittää aivan älyttömän hyvin. En näe minkäänlaista syytä, että pyöriin tuli isompia akkuja. Jopa Canyoni tuli järkiinsä ja nyt enää ysatku ja akku ei saa niihinkään. Ne pienensi akku. Oli tietenkin pieniä murheitakin matkassa. En tiedä liittyykö asiaa, mutta siis 200 akku riittää mun mielestä aivan täysin pyörää kun pyörään. Voisi olla 7-satkukin, saisi painoa pikkusen pois. Mutta sitten moottorista, sen tehoista ja väännöistä. Keskustelu, mitä on käyty todella paljon. Ja tässä on nyt se päivitys. 7,5 wattia, 120 newtonia. Tekeekö enää mitään? No ei piip. Todellakaan tee. Mä ajan maastossa ekolla, minkä mä oon tiputtanut 500 wattia, 85 newtonia. Ja jos mä lähden oikein niin kuin hurjasteleen, niin sen jälkeen mä pistän tähän sitten ton Tour Plusan, mikä on 600 wattia, 85 newtonia. Ne kaksi riittää maastossa kaikkeen mahdolliseen ja mahdottomaan, mitä tarvii tehdä. Sitten jos lähtee aivan niin kuin homma lapasesta ja pistää EMTPn päälle, sijaan se täyshönkä, niin se on semmoinen, että jos sä menet sillä mettää, tää pyörä sutii tai keulii ympäri, tai tekee ihan mitä tahansa, mutta hallittava se ei ole, teknisessä ajossa. Sitten kun menet 30, 35 ja haluat vetää hytin pystyyn siitä, niin ei muuta kuin näppäät polkimesta ja tangosta, niin kyllä nousee. Ja veto on. Että niin kuin, siis, kuulukuva on. Mutta toi moottori, niin yhtään enempää tehoa ei tarvi. Plussapuolet moottorista, hiljainen, ei kolise kuten Shimano. Shimanohan on semmoinen, kun laskee vapaasti, niin tuntuu, että siellä on joku niin kuin säkillinen naulu ja sisällä ja kilisee siellä. Tää on hiljainen. Kohtuuhiljainen myös vedossa, mutta niin kuin rullaus, hiljaisuus, hyvä. Hyvä vaste, vääntöanturi, tarkka, hyvin säädettävä, tosi niin kuin tunnokas. Pystyy luottamaan, että se moottori antaa sen verran tehoa, mitä tarvii, ja se tulee aina samalla lailla. Eli moottori on kyllä, jos vertaa vanhaan Gen 4 Smarttiin, tai vertaa EP801 Shimanoon, niin tää on kyllä niistä selvästi niin kehittynein, että hieno, hiljainen, kompakti paketti, että ei mitään sanottavaa, pahaa sanottavaa itse moottorista. Tosin tehoa niin paljon, että sille ei tee kukaan kyllä yhtään mitään niin kuin maastoissa. Noniin, sen yritti olla semmonen pieni pyörän esittely, kävi mun mielestä semmoitteet highlight-kohdat läpi, mikä on niin kuin, tekniikka vähän kehittyy, niin kuin nämä ketjut juuri ja toi mahtivaista ja sen miinuspuolinen ja moottorin ja muut, mikä on tämmöistä uutta. On ollut pyörään, mä oon siis 185 pitkä, ajokamojen kanssa painaa jonkun 94, 95, niin tää pyörä on mulle kooltaan niin kuin todella hyvä. Ja tää, vaikka tää on 29 molemmat päät, tää on yllättävän ketterä, mitä mä pelkäsin. Pystyy niin kuin vetämään bunnyhoppeja, nostaan kiven päälle, leikkiin manuaaleja ja muuta. Tämmöistä siis, mikä nyt ei sinänsä ole kaikki niin tärkeätäkään maastoa joo, mutta siis on leikkisä geometria. On tykännyt todella paljon kokonaisuudesta. Runko ainakaan vielä ei nitise ja natise, mikä aina yleensä seuraa hiilikuiturunkoja. Yleensä tänne menee monestikin tänne hiekkaa tai likaa pikkuhiljaa väliin, niin tämän kun putsaa, tää on mikä rupeaa tolppaa monesti natiseen, niin se on semmonen vinkki, että mikä yleensä näissä pitää ääntä. Mutta tää ei pidä vielä ääntä, tulee jossain kohtaa pitää. Rungossa on kivat suojaukset valmiina, täällä on niinku tämmöiset kumitukset, että jos ketjut pääsee hyppiin, ei ole osunut kertaakaan tohon. Kertoo ehkä miten paljon tämä ketju on siis ihan tolkuttoman kireä. Siis tää on niinku siis semmonen, että tuntuu, että toi ei jousta mihinkään. Toi vaihtaja on niinku, se on timanttinen, paitsi silloin, kun se osuu kiviin ja jää jonnekin matkalle. Sitten se on varmaan huonompi ja kalliimpi. Tää paketti,
tämä on jo tonnin luokkaa vaihtajaratas, tai jo takakiekko kuin takapakka ja muu, että siis on hintansa. Mutta se on hyvä. Sähkövaihtajista alussa vähän pohjustin, kannattaako niitä, tarviko niitä, ei niitä suoraan tarvi mihinkään. Mutta jos kerran pääset sähkövaihtajan maailmaan, siis olettaen, että se on niin kuin säädössä toimiva, niin on siellä pois vaikea tulla. Sulla on kaikki ne vaijerin venymiset ja ne pikkusäädöt, että nyt 2 naksua vaijeria kireemmälle, kun se on vähän venynyt, ja jääkö se pikkusen hakee jotain vaihdetta. Kaikki ne puuttuu. Ihan sama, mikä olosuhde, mikä nopeus, mikä alusta, mikä maailmantilanne, niin se vaihtaa aina noin. Ja se on niin kuin siinä. Molempiin suuntiin se on siinä. Mikä rytymys tai muu tahansa, ketju pysyy kireellä, ei hypi, ei pompi. Niin siis se on hieno. Ei se pakko olla, mutta jos se on kerran ollut, niin et sä pois sitä vaihda. Kuulemma hiilikuitukiekot on sama juttu, siksi mä en uskaltanut ostaa vielä semmosia, koska sitten mun pyörien hinta lähtisi vielä enemmän nousukierteeseen. Mutta se vaihtajista. Sitten mennään jousitukseen. Mä tuossa vähän pohjustin jo tämän joustuksen hienoa puolta tämmöiselle yksinkertaiselle kuskille, eli sen säätöön ottaminen. Pistät jausen siihen, mikä on sulle sopiva, mittaat kerran painauma, yes. Säädät sille vastavaimennuksen, että se on hyvä, yes. Et koske koskaan enää elämässä karikoidussa niihin. Haet vähän sisäänjoustovaimennuksia ja ton pohjaamisen säädät. Sen jälkeen sä voit unohtaa, että sulla on takajousi kiinni, muuta kuin ajaa. On pehmeä. Se on semmoinen niin kuin meistä säkkituolla liuut tuolla. Kaikki sellaiset kovat iskut, niin tää kierrejuus tappaa hienosti. Yhdistettynä mun näihin 1.4 baaria, 1.3 baaria renkaisiin ja insertteihin, niin ai että. Tää on niinku, tää on leijuus jossain vaan kivikon yläpuolella. Tämmöistä tunnetta koskaan vielä ollut ja arvostan. Mutta niihin säätöihin. Mä ajan tosiaan tällä, mulla on 170 milliä joustoa. Ja se, että mihin mä suoraan tarvin tämmöistä, että onko mä jättänyt siihen hyppyyn, että tää pyörä käyttää sen, niin en tuu. En ole käynyt täällä isoa. On hyppinyt tällä jotain siis pikkuhyppyjä, mutta en mitään semmosia Red Bull Rampagen tyyppisiä, Canyoniin niskat taittain tyyppisiä, vaan on hyppinyt, mutta enemmän tää on niinku tohon kivikkoon, juurakkoon, polkuherkutteluun ja nopeeseen etenemiseen, että niinku pito pysyy ja voi luottaa siihen pyörään. No miksi näin pitkä jousto? Mä ajan isolla painaumilla. Eli mulla on 30% takana, eli peruspainauma, eli mulla on 170 milliä joustoa. Mä käytän 30% pois sitä heti. Kun mä istun pyörän päälle, niin mulla painaumat on tosi isot. Ja sama keulassa. Mulla on keulassa sama homma. Mulla on 30% peruspainauma. Ja monihan ajaa jollain 20-25. Mutta kun on joustoa, on varaa laittaa iso peruspainauma, jonka jälkeen se pyörän herkkyys ja tuntuma on tosi pehmeä ja mukava. Toinen homma, eli nyt kun mulla on 30% painaumaa, ja vaikka mulla on jo käytetty 30 pinnaa, mutta kun mulla on joustoa 170, mulla on silti siellä tommotteen vielä normaalin maastopyörän tai varsin kevyemmän trailpyörän niin joustomäärä vielä käytettävissä. No sen jälkeen, koska mulla on säädöt täällä ja täällä, niin mä voin tehdä kaikkia hauskoja setuppeja. Esimerkiksi etupäässä mulla on hidas sisäänjoustovaimennus, eli kun tulee pieniä iskuja, niin mulla on se tosi pienellä. Eli mun keula joustaa pieniin kiviin, käpyihin, juuri ja muihin siileihin, minkä päällä ajelee tuolla, niin se joustaa niin kuin herkästi. Eli ei iske käsiin, vaan se joustaa herkästi. Nimenomaan hidas alue. Mutta sitten nopea, mikä on tää toinen säätö, niin nopea mulla onkin isommalla. Eli jos tulee joku iso osuma tai hyppy tai tippuminen tai joku muu, niin kun tulee nopea liike, niin tää vaimentaa enemmän sitä. Mä pystyn säätämään 2 asiaa erikseen, mitä ei voi säätää peruskeulassa. Ja tää oli ehkä se pointti, että tarviiko tämmöistä, tarviiko tämmöistä, ei tarvi, mutta jos on hyvät säädöt, nopea hidasalue, niin sä voit, ja jos sua kiinnostaa säätäminen, niin sä voit rakentaa tämmöisiä setuppeja, että iso painauma ja hidas vaimennus pienelle, jonka jälkeen se herkkyys ja pehmeys on niin kuin tosi mahtava. Mut kun tulee isompia iskuja, niin ei pohjaa. Mä käytän kyllä, ihan ollaan täällä, kun mä käyn ajamassa isompaa, nopeampaa polkua, kivikkoa, niin mä oon ihan täällä, että mä haluankin käyttää koko tämän keula-alueen. Se on toinen homma, mikä näkee välillä porukalla, että on joku kivikko ajettu ja kumilenksu, mikä täällä toisella puolella on tossa kohtaa. Niin 170 sulla olisi joustoa tarjolla, mutta sä oot käyttänyt sitä niin kuin 100. Mihin se loppu on jäänyt? Varastoon.
käytä koko aluetta. Ja tää on se mun säädön idea. Käytä koko aluetta mun tyyppisissä ajossa, mun ajotekniikoilla, mun painoilla. Sama takana. Ja sitten mulla on tää maaginen violetti pohjaamisruuvi täällä, minkä mä oon säätänyt isolle, että jos tää rupeaa meneen pohjaan, kun mä ajan paljon seisten ja takarenkaat rajalitaustan takia, että mä menen aika paljon niin kuin penkki alhaalla ja eturengas ylhäällä, että lasken niin kuin manuaalityyppisesti esteiden ylittä. Eli mun perä ottaa paljon takavanne, takarengas, takajousi ottaa paljon iskuja vastaan. Niin silloin toi pohjaaminen mulla on säädetty korkealle. Niin tällä mä oon saanut rakennettua inserteillä 29 kiekolla, mikä rullaa, pitkillä joustoilla, isoilla peruspainaumilla ja hitaan alueen pienellä sisäänmenovaimennuksilla saanut rakennettua itselleni tosi pehmeän setupin, tosi mukava ajaa, tosi tunnokas, hyvä pito. Siis kai tämän paremmaksikin voi saada, mutta mä oon ihan nyt onneni kukkuloilla. En mä ole näin hyvää setupia ollut koskaan. Että niinku pyörä rullaa ja tottelee ja menee ja on pehmeä ja kaikki on ihanasti. Että tästä taas tulee mieleen se perushomma, että kannattaako tätä koskaan pyörää vaihtaa, mutta itseni tuntien, niin eihän mä tällä malta ajaa varmaan pari vuotta, kunnes mä taas löydän jotakin mukamas parempaa ja ihmeellisempää tai keksin jotakin muuta ja sitten vaihdan semmoseen. Mutta tällä hetkellä olen very happy. Pyörän arvosana, jos 0–10 annetaan arvosana, niin kyllä mä 9,5 annan pyörälle. Siis tälle niin kuin kokonaisuudelle, miten tää on mietitty ja kasattu. Toi oli mun oma juttu, se on 9,5 tämän kierrejousen kanssa. Se olisi ollut vaan 8,5 se ilmajousen kanssa, koska mä en saa sitä herkkyyttä siihen. Tämän kanssa 9,5. Vaihtaja saa miinuksen, koska se on noin meganomaalinen iso ja kyntää kävyt ja kivet mukaan tuolta, mutta tämä design myös mahdollistaa äärettömän tarkan vaihdon ja hyvän ajattavuuden, joten se on vähän aina kolikossa on kääntöpuolet. Semmosta, tulipas pitkät tarjontahöpinät, mutta nyt tämä pyörä on niin kuin ainakin läpikäyty ja jos joku tämmöistä harkitsee, niin tähän hintaan nähden mielestäni erittäin jeppis tuote. Ehkä jotain ajovideo kuvailen vielä, kun käyn tuolla rymisemässä, niin palataan asiaan. Moro!